Ekinin. Drummer man, you South Africa. Keeper Essa, keeper Richard. Ja. Passa se tietenkin hylkeentiin. Mehän mentiin nimittäin yhdessä silloin kansakouluun silloin 60-luvun alku, mikä on yleinen hylkeentiin. Ja tuossa keskellä meidän promoter, great leader of the band, Pelle Miljoona, Petri Tiili. Joo, kiitos. Thank you.
Joo, sitä se ainakin ihan tosi hyvä. All right. Nähdään.